Jaha, sitten jos lähtisi taas vähän kattelee jonnekin, mistä sitä löytäisi sitä savua. Olisikohan tuo semmonen jonkunnäköinen kilpailu jossain. Käydään katsomassa, löytyykö? Mä täräytin tähän Malkakoskelle eli tähän Seinäjoen, just pikkusen Seinäjoen yläpuolelle. Tää on siinä listalla ollut pitkän aikaa tää paikka. Ihan makeen näköinen mesta. Täällä on useampi tonne P-paikka tälläkin puolella, tuossa vanhan tien varrella, tuossa Ojaan toisella puolella. Siellä on niinku tommonen levähdyspaikka, mutta se on sitten taas semmonen äkki, että siinä on porukkaa muuta. Vähän käppäile, tuossa kun 400 kilsaa melkein matkaa tännekin. Tsiikailla vähän. Joo, mä olin olin mä yötä tässä ihan rauhallinen. Toi kohinakana ei hirveästi haittaa tuo, mikä tuolta tulee tuolta. Mikä toi koski nyt tossa on. Mut ihan jees paikka. Ei ainakaan nyt ollut mitään rälläjiä, kun oli keskiviikko torstai välinen yö. Eikä tässä näy kyllä hirveästi jälkiä. On tässä nyt joskus joku vetänyt vähän shittirinkiä, mutta ei se kummemmin mitään. Mut joo, nyt mä lähden vetää sinne kelloon jotain 7. Ei se vielä ole 7, kun 6 paikka. Niin vetää sinne Powerparkin suuntaan. Tästä on 40 kilsaa sinne vielä. Mä täräytän sinne ja katsotaan, sit pitäisi alkaa varmaan tulee ohjeita, että siellä pitäisi olla parkki ihan meille medialaisille, mutta sen näkee sitten. Katsotaan, mitä löytyy. Noniin, nyt mä täräytin tänne Powerparkkiin. Katsotaan, onko oikeassa paikassa auto, mutta sitten se näkee. Täytyy käydä vähän käppäilemään tuolla ja katsoa, miltä näyttää mesta. Katsotaan, jos sieltä alkaa kohti tää ohjeistus tulee, missä täällä pitää olla. No, eikä se selviä. Jaa, jos kävis vähän kattelemaan tuo, niitten pitäisi kohta tulla Villen letkan sieltä, niin käydään vähän ottaa niistä pätkää. Ensimmäisiä pätkiä tossa ja sitten taas tehdään eka klippi sitten. Joo, eiköhän se siitä lähde taas. No niin, käydä heittää tommonen lätkää autoon. Katsotaan, jos se antaa vaikka. Saa sillä sit pitää, mutta katsotaan nyt sitten. Jollei muuta, niin mä veen tonne, kun Villellä on kämppä tossa vieressä. 100 metrin päässä on niitten P-paikka, niin mä ajan siihen sen. Kyllä tää tässä. Joo, no niin, nyt on ensimmäinen pätkä tehty. Ja täytyy vähän mennä kattelemaan, missä se olisi se. Missä se on se medialuukku. No, jos kävelisi tätä aluetta vähän täällä ympäri. Tulee kävelyä kuitenkin niin vähän tähänkin mennessä. Käppäin.
No, piti vähän tulla tähän radalle katsoa. Täällä ei olekaan hirveästi mitään paikkoja. Täytyy vähän kuunnella, minne tänne saa mennä oikein, kun ja mistä täältä saa kulkea. No, eiköhän se selviä tuolla reilun tunnin päästä. Taitaa olla. Ei oo. Eikö? Illalla vaikka renkaat ja talvi. Jos se on hyvä. No niin, nyt on liivit. Medialiivit saatu ja lätkät kaulassa ja liivit siinä. 30 pantti. Sitten siellä oli siellä ryhmässä oli kysely, että pitääkö ne palauttaa, että vai saako se niin kuin suluissa ostaa. Se on aika kova 30. Mä jätän kyllä tämän muistoksi mulle. Talteen tän liivin. Kävästä tuossa autolla vähän juomassa vettä ja sitten on puolen tunnin päästä vielä se opastus, mediaopastus ja sitten on sen jälkeen Villen toi ohjaajakokous täytyy se vielä kyttää vielä sitten. Siitä. No niin, eiköhän se ollut se torstaipäivä siinä, niin autolle ja niputtaa systeemit talteen ja alkaa varautua huomiseen. Niillä alkaa aamulla jo 8. Toi Ville-ryhmän harjoitukset, ensimmäinen harjoitus, seuraava olikin sitten vasta joskus 1 aikaa. Niin sehän täytyy olla aamulla pelit valmiina sitten. Katsotaan pysyykö kuivana huomenna. Huomenna kai, mutta lauantai voi olla sitten vähän kysellä. No, ei se mitään, se näkee sitten. Melkein huomiseen sitten. Eli huomenna on perjantai, niin otetaan siitä sitten harjoituksia aamusta. Jep. Jaha, sit jos lähtis vähän ekaa kertaa vähän kattelee sinne radalle. Tässä nyt alkaa 3 vartin päästä. Ekat harjoitukset, kello on 6:45 noin karkeasti. Niin käydään vähän katsomassa siellä ensimmäisiä ajopätkiä ja käppäilee just tonne varikolle. Jes, katsotaan. No niin, sit oli Ville ensimmäinen ajopari heti siinä, tai ensimmäinen kerta kun veti. Eiköhän se vetänyt sitten se irkkukaveri tonne kaiteeseen saman tien. Niin heti pieni hinaustauko alkuun. No, eiköhän tää tästä. Noniin, sit ois ekat kuvailut, tai tämmönen tekee ekaa pätkää ja kattoo. Kyllähän ne aika lujaa menee tossa tuollakin radalla, mutta ei se mitään, katsellaan. Jaha, noniin, nyt on eka pätkä editoitu ja
vermeet päälle. Mä ajattelin, jos menis käymään tossa ennen kuin sinne tulee ehkä tauolla porukkaa tuohon sisälle, niin saisiko tehtyä pikku pätkän tosta Mertsi käydä siinä. Siinä on valot päällä systeemi tuo sisällä. Käydä vähän kattoo, tuleeko siitä mitä. Sitten lähtis on laittelut kello 16 eli 3 vartin päästä. Täytyy käydä vähän katsoa paikkaa, että minne menis ottaa siitä yhden pikku pätkän. Ja alkaa kerää vähän tummia pilviä, toivottavasti nyt ei ala satamaan. Ei hyvä. No, katsotaan. Nyt alkaa olla vähän jo porukkaa tää liikenteessä. Katsoo vähän miten tonne päästiin sinne radan kärkeen tai sinne vikaan mutka. Täytyy käydä katsoa siellä. Niin, mennään tuonne varikolle takaisin päin ja täällä on sen verran kova mennä. Napit korviin. Kaukonen veti 83,5. Ihan jees. Mennään takaisin tuonne. Sitten alkaa lajittelun toinen kierros. Vetetään tuossa vetelee noiden pyöriin tuossa vähän rinkin. Noniin, harmillisen tarkalle jäi.
putos, mutta niin meni sieltä nyt ainakin 2 tähän mennessä ohi, et jollei sit 3, mutta ihan parista 3 pisteestä jäi, että niin päässyt jatkoon. Ei se mitään. Nyt on kyllä tää päivä varsinaisesti taputeltu, musiikki soi lujaa takana. Meidän autolle vähäksi aikaa. Sitten katsotaan. Sitten jatkoon. Jaa, jos menis vähän katsomaan mitkä fiilikset siellä on. Jätin liivit autoon jo ja mennä katsomaan vähän sinne, miltä siellä näyttää. Laittelut on nyt niin kuin kai vedetty. Ajokohan ne jo ne vai ajaaks ne vie sen top mikä 4, mikä ihme se on. Okei, kun mä muistan enää mikä se on. Ei se mitään, mennään katsomaan. Jep. Jaha, eiköhän se ollut tää päivä. Tässä mennä vähäksi aikaa tuohon istuskelee sisään ja rauha. Jos vaikka vähän editois. Valmistelis vaikka tätä päivää vähän, tai tätä viimeistä klippiä. Sitten täytyy katsoa vähän huomista, miten huomista oikein duunaalee. En tiedä, katsotaan. Siitä, huomisen. No niin, se on sitten lauantai-aamu, tai ei se enää mikään aamu, se on jo joku aivastaa tuolla lujaa. Kello on jo yli 9 ja lähtee kattelee 10 taisi alkaa harjoitukset. Tänään pitäisi olla ihan märkä päivä. Täällä on yölläkin sato vettä jo, täällä on nyt märkää ja kohta alkaa sataa uudestaan. Ja se mitä käydä kattoo mitä täällä näkyy. Eli nyt on kaaviopäivä. Näin. Jos menis kattoo top 3 kakkonen alkaa nyt sitten. Käydään kattoo vähän se sitten, että miltä se näyttää ja katsotaan. Kohta pitäisi taas varmaan tulla sellainen vähän kovempi sadealue. Mutta sitten se näkee. Nyt ei saada kyllä. Sitten. Hyvä. Excellent. Well, good luck at your top 32, Connor. Right, guys, that is a quick rundown, quick chat with our drivers, but we're going to get...
näillä on hyvät musiikit. Toi on just mikä soitti jonnekin 11 asti varmaan, mutta sitten tuli yhtäkkiä ihan hiljasta Irviniä ja kaikkea tämmöistä. Ei haitannut yhtään, vaikka vähän popitus kuulee. Eikä ne hirveän kovaa sitä soittanut. Ei ollut semmoista kuin Seinäjoella. Mikä hauska. Hyvä. Rauhallinen meno muuten. Hyvä. Nyt täytyy mennä. Eli top 3-2 meni. Nyt on pari tuntia väliä tossa. Niin käydä vähän jotain syömässä ja juomassa pikkusen vodaa. Ja nyt taas näyttää sitä, että kohta tulee vettä. Äsken paistoi aurinko. No ei se mitään. Kohta takaisin. No niin, jos lähtis kyttää sitä top 16 sit seuraavaksi mennä katsomaan. Kohta tulee kyllä vettä, on sen verran tumman näköistä pilveä. No, ei se mitään, jatketaan. Apeen näköistä toi sakki, kun tuossa on toi anniskelun toi kädet siinä kairetta vasten ja tuopit kädessä. Kaikki näyttää kauhean murjottavalta siinä. Jotenkin koomisen näköinen, kun kävelee siitä ohi ja kaikki tuijottaa silleen tuolta. Siitä on kisat ajettu. Täytyy vähän katsoa, mitä tässä oikein sitten seuraavaksi. Taidaan mennä lämmittelemään kartsaan kyllä. Täällä on kyllä niin raaka keli. Mitä? Katellaan sitä. No niin, jos lähtis vähän ajelemaan kotiin päin, kello on jotain 6:30 tai jotain vastaavaa. Lähtis katselemaan täältä sitten. Aika rauhallista on vielä. Aika myöhäinen tossa popitteli, mutta eipä toi juuri tän. Mä lähden pötpöttelemään kotiin päin. Mä mietin, jos kävis kattoo tossa sen yhden kansallispuistonsa. Tästä on joku 150 kilometriä siihen. Mikä kauhan hyvä pohjakaan. Mikä joku semmonen se oli. Mutta lähtee pötpöttelemään. Joo, mä täräytin tähän Kauhaneva Pohjankankaan nyt tähän kansallispuistoon. Täytyykö vähän katsoa. Tää on ihan rauhallisen tuntuinen kuuluinen paikka. Viimeinen hiekkatie karvan päälle 3 kilometriä. Semmoista kapeata tietä. Tuolla on pari karavaanaria tuolla näköjään tuolla. Ja koira vapaana pihalla juoksee tuolla. No, joo, käydään vähän tutustua tähän. Mutta ei se ole ihan hyvä tie, vaikka oli kapea hiekkatie, niin ihan jees. Ei mitään probleema. Jes, mä käyn vähän käppäilemässä.
Joo, tähän oli 300 metriä siitä parkkipaikalta. Tää on sitä helppokulkureittiä tähän suoreunalle. Ja sit tosta lähtee tonne jotain reittiä, tommoista helppokulkua, ja sit kai se muuttuu siellä. On hiljainen, on rauhallinen paikka. Ei kuulu muuta kuin linnunlaulu ja tuulisuhina ja käki kukkuu tuollessaan tosi kaukaa. Joo, tää voi olla kyllä ihan jees. Kyllä. Joo. Tää on ihan mukava, kun ne tekee näitä tälleen, että on näitä ihan varsinaisia mestojakin. Kato, voi töräyttää auton. On ihan kiva suorat paikat vielä. Ja nyt jos menisi tänne skupin kahvia ja kattoo sitten jatkaa alaspäin taas. Tästä ei ole, onkohan tästä nyt sitten, mitäkään tästä on nyt sitten matkaa 350 kilsaaksi. Tästä taitaa olla kotiin. Joo, ei se mitään. Mennään niin.